Ja vilkaistaanpa nyt Bang -noppapeliä. Säännöt. Itse nopa. Vähän isommat kuin tavalliset. Ja täältä löytyy bulletteja tai näitä luoteja, jotka on sitten hitpoint-markkereita sekä nuolia. Hahmokortit. Ja sitten nämä roolit, jotka on kullakin pelaajalla. Ja kuvaukset näistä, mitä tapahtuu kustakin nopaheitosta. Kullekin pelaajalle jaetaan roolikortti salassa muilta. Ja ainoastaan sheriffi on semmoinen sitten, joka avataan välittömästi. Sitten muita on apulaissheriffit, renegadeit ja sitten on näitä lainsuojattomia. Ja näitä sitten on eri suhteessa riippuen siitä, että paljonko on pelaajia. Lainpuoli voittaa, jos kaikki lainsuojattomat ja renegadeit on tapettu. Lainsuojattomat voittaa, jos sheriffi tapetaan. Renegadeit voittaa, jos he on sitten viimeiset jäljellä olevat. Sitten pelaajille jaetaan sattumanvarainen hahmokortti. Ja he saavat ottaa sitten täältä life pointtinsa. Eli näitä luoteja otetaan sen verran, kun on sitten hahmolla elämää. Kaikilla hahmoilla on sitten oma erikoiskykynsä. Susi Lafayette saa 2 elämäpistettä, jos ei ammu ollenkaan. Blackjack voi heittää uudestaan dynamiitin. Calamity Janet voi käyttää ammu ykkönen, ammu kakkosena. Walter Sam, joka kerta kun pelaaja eliminoituu, niin se saa 2 elämäpistettä. Lucky Duke voi heittää uudestaan kerran. Bart Cassidy, sen sijaan että menettää elämänpisteen, niin voi ottaa 1 nuolen. Paul Regret ei menetä Gatlingista elämänpisteitä. Slap the Killer kerran kierroksessa voi käyttää oluen, jotta tuplaa ammuskelua aiheuttama vahingon. Kit Carlson, jokaisella Gatlingilla voi poistaa 1 nuolen pelaajalta, myös itseltään. El Gringo, kun pelaaja saa sut menettämään 1 tai enemmän elämäpisteen, sen täytyy ottaa nuoli. Jordan Nays ei menetä enempää kuin 1 elämäpisteen intiaaneille. Rose Doolan voi käyttää 1 tai 2 siihen, että ampuu sitten pelaajia vielä 1 paikan kauempana. Sid Ketchum, vuoron aluksi pelaaja, joka valitsee, niin se saa 1 elämänpisteen. Pedro Ramirez, joka kerta kun menettää elämänpisteen, voi heittää pois 1 noista nuolistaan. Willie the Kid tarvii vaan 2 Gatling-tulosta, jotta voi ampua Gatlingilla. Jesse Jones, jos sillä on 4 elämäpistettä tai vähemmän, niin se saa 2 elämäpistettä käyttäessään 1 BR-tuloksen, oluttuloksen. Kukin pelaaja heittää vuorollaan noppia. Ja sitten tässä voi heittää noppia uusiksi pari kertaa, paitsi jos sattuu tulemaan dynamiitti, jota ei saa heittää uusiksi. Sitten muu erikoisominaisuus on tällä nuolella, jonka saa heittää uusiksi, mutta silloin kun se tulee, niin sun on pakko ottaa 1 nuoli itsellesi. Ja mitä näitä muita vaikutuksia täällä sitten on? Oluttuloksella voi antaa itselleen tai muille 1 elämänpisteen. Tällä ammu 1 pystyy ampumaan viereistä pelaajaa. Tällä 2 taas pystyy ampumaan sitten viereisestä seuraavaa pelaajaa. Ja tässä on sitten Gatling Gun tulos. Jos näitä saa 3, niin sitten pääsee paukuttamaan Gatlingilla muita pelaajia kultakin 1 hitin pois. Jos heittää 3 dynamiittia, niin siinä vaiheessa vuoro loppuu välittömästi ja pelaaja ottaa 1 vauriota. Ja nämä muut nopat sitten myös kuitenkin käsiteltäisiin.
Nuolia on 9 kappaletta. Ja jos näillä nuolituloksilla sitten saadaan niin, että kaikki nuolet on jaettuna pelaajille, niin sitten tapahtuu intiaanihyökkäys. Ja kaikki pelaajat ottaa sen määrän, mitä niillä on nuolia kertyneenä, niin itselleen vahinkoa. Jos joku pelaaja ammuskelee Gatlingilla, niin se tarkoittaa sitten sitä, että nämä nuolet palaa takaisin tuonne keskelle. Eli ne ei ole enää pelaajilla odottelemassa intiaanihyökkäystä. Kaikki ne tulokset, mitä on tullut heitettyä, niin ne pitää sitten kanssa toteuttaa. Ja sitten siinä vaiheessa, jos on tämmöinen, millä ammutaan 2 päähän, niin se on myös pakko ampua sinne 2 päähän, jos sitten on niin paljon pelaajia vielä, että se on mahdollista. Jos on 3 pelaajaa enää, niin silloin tietysti voi täällä ampua viereisiin, mutta muutoin ei. Ja se peli sitten yksinkertaisuudessaan oli siinä. Kukin pelaaja heittää ja toteuttaa omat noppatuloksensa vuorotellen ja sitten peli jatkuu. Lähdetään sheriffistä ja mennään myötäpäivään. Ja sitten kun voittoehdot täyttyy, niin peli on siinä.